already dark? Oh my, not a time. Flies by. Time flies by. Lentävän ratsun omistajan, niin... No, siltä aika, aika monen vitsi. Puujalkavitsi oikein. Ehkä mä en tarvi sitä, sitä aasia tosiaan, niin... Longbowin voisi pistää kans pois. So much to do, so little time. Paljonko toi muuten syö? Varmaan aika paljon. Alkaa kirkastumaan tästä, se on vaan kuu. Okei. Okay. Tervetuloa kirjoittuun laaksoon. Tää ei näytä toimimaan oikein. Tulee magia hiilata itseeni. Ja mitä, menikö se tonne, lähti eri, se lähti ton meidän ratsun kimppuun, tai siis, lentävän ratsun kimppuun siis. Kuka noin vähän parempia? Ja se olikin vähän fiksumpi epäkuollu. Thank you.
aika kovan tason epäkuolleita näkyjä. Täällä päin. Ei ihmekään, että se on kirjoittujen laakso. Tai joku semmonen synkkä laakso. Kivat paikat, mihin nää vie tosiaan niinku... Yöllä hengitä. Mun niin heikko terveys jatkuvasti. Ja tää on semmonen, tänne mennään kun on isot tasot tosiaan. Ja 3 tähteä on silleen niinkun... Fogville, Whisperwood, mutta täällä on kaikkea hyvin ikävä. Tää on tosi epäintuitiivista, että loppujen lopuksi lähtee niinku luurankoon nuolilla, mutta näissä on ihan kohtuullisesti, tota noin, jos puhutaan siis oikein elämän jousista, niin niissä on ihan hyvin paunoja. Oo, se tuhoutu. Yllättävän hyvä tekoäly tällä. Nää on niinku draugureita vastaavia. Thank you.
Misti ei osaa kiivetä kuitenkaan, siihen se jäi ripistelemään. Olipas muuten arvokas. Olisikohan tuolla toisella luukasella muuten kans parempi jousi. Okei, sillä on rune. Oho. Tulipas taas niinku säädettyä ihan kiitettävästi tosiaan. Onneksi tässä näin ei respaa, kai. Mitä niitä raamattu käytännössä? The Path. Hirveesti mä ammuin muuten nuolia äsken. Se taitaa kyllä sieni eikä pöllö. Kyllä. Näitä ei ole hetkeen nähty. Mut niitä on aina kiva löytää. No niin, siinä on nuolia. Nyt näitä kuluu sen verran, että ehkä mun nyt kannattaa vähän käyttää aikaa että nuolia etsiskelyyn. Okei, siis noita roskanuolia löytyy aika paljon, mutta kun jos tulee näitä isompia vastustajia, niin sitten niihin ei välttämättä oikein päde. Se on pimeässä vähän vaikeaa etsiä mitä. Ilmeisesti Skyrim ottaa vähän niin kuin huomioon sen, että onko se pehmeä vai kova kohde, mihin tuo nuoli osuu. Hyvin yksinkertaista, mutta sen verran, että siitä tulee vähän niinku realistinen fiilis sitten. Tässä on näkymätön muuri. Kannatti katsoa tännekin siis. Löytöretkeily palkitaan tässä pelissä. Tuossa on jonkun mökki. Decade Lost One. Joo.
siellä oli tota noin niinku kovempi tyyppi ja sitten sillä vähän apuna näitä. Lost Vanit näyttää olevan heikompia epäkuolleita. Jumittunut tohon noin tai... Ja toi oli semmonen draukuri oikein niinku skyrimistä. Ja päähän. Noni. Vähän liian rohkeasti mentiin tossa noin. Näillä varusteilla ja näillä taktiikoilla. Tää niinku oikein hyvin työntää tää peli, että kannattaisi itse asiassa niinku vaan välttää taistelua täällä päin, jos onnistuu. Mä voin ihan vannoa, että näitä on pistetty aika lailla sattumanvaraisesti ympäriinsä.
Wipe away your debt. Tuoreen näköinen talo. Siellä on muuten aika iso rapu. Tää on vielä asuttua, mutta tuossa on niinku tästä lähtee sitten oikein paha maasto liikkeelle. Castle Bleakstar. Okei, hyvä homma. Tää on nyt se, mikä nähtiin tuota käyttöjärjestelmästä. Pitäis olla aika kovan tason tyyppi, että tonne yrittää. Alright, eli vanha kanaali. Niin näköjään tulee joen yli jostain syystä noi epäkuolleet Windrootia, jees, kyllä kiitos. Mikä toi on? Starling Spider. Hirveitä hämähäkkiä, jotka heittelee salamapalloja tai jotain. Se on tota noin niin. Se on näitä metallisia. Kätevää.
mistä se tuli. Tää on se tie, mitä pitäisi myöskin mennä. Jos haluaisi, niin... päästä tonne niinku mökille. Se hyvä puoli, että jos nää alkaa ottaa osumaan, niin ne yleensä vetäytyy. Ihan törkeä määrä nuolia. Mä en tiedä miksei ne nyt heitä. Ehkä niilläkin loppuu magia. Okei, nyt tuli liian lähellä. Okei, ilmeisesti ei. Pukata niitten rutiinit, mutta en nyt valita tähän hätään, tässä on muutakin otettu selkään niin kuin aika ruhtinaallisesti. Kaikista fiksun idea lähteä tänne tähän metsään yöllä. No eipä mitään tietenkään jäänyt. Se olisi turhan ystävällistä, jos jotain oikeasti hyödyllistä jäi, mutta tää tien alku on nyt avattu ainakin. Miksi mulla on muuten hiparit täysissä, mä voisin syödä jotain. No.
Ja just magia loppu. Toi tuli muuten liian lähelle. Siitähän pitää... Savetettua. Salama pallo. Okei. Oikeesti ei pysty ampumaan noin läheltä ihmisen jousella. Se on lähes mahdotonta. Onneksi mä tallensin, mutta siis sanoisin, että on melko mahdotonta niin kuin, näköjään missään tota noin niinku. Staminasta sanoin, että sitä piti. Joo. Elikkä. Tutkitaas nää. Näillä on nimittäin ihan... 35. Jos mä vedän ihan äärimmilleen, niin mun kantokyvyn ylitän, niin toimiinkohan toi... Tää teleportti käär sitten taas, koska sillä sais nostaa asian kohtuullisesti rahaa. Sitten täytyy katsella, että mihin nää kaatuu.
Ja miksi mä tota johonkin, joka mä tarvin. Torchi sitten päälle. Tää oli se, mistä mä tulin. Westgard-monasteri. Tuosta pääsi sisään. Siellä saattaa niitä banditteja olla lisää. Tai mitä kodittomia nää nyt olikaan sitten. Joo. Ne oli vaan ulkona olevia vartijoita, mitkä mä hoitelin, että niitä tulee heti hirveen kasa kyllä päälle tässä. Jos alkaa riahumaa. Niillä oli aika päheitä kamaa, mutta toisaalta tää leirin tynkää. Okei, joku huomas mut. Okei, jokin huomas minut. Thank you.
vähän jäädytetään. Sitten tätä voisi itse asiassa kokeilla. Tää on parempi kuin... Tämähän on parempi kyllä. Vani oli vähän parempi ilmeisesti. Mä joudun vähän taas samaan tilanteeseen kuin äsken. En oikeastaan haluaisi tehdä tätä, mutta se on kai pakko. Mystical bow. Mystinen jousi. Tyyri hyökkäys ton kimppuun. Kelpaa. Kumman mä haluan ensiksi säviävä. Ja nyt se matyyri tulee päin. No näin. Aha, sillä on joku oma reviiri. Sulla saattaa olla karvat, mutta mulla on loitsyy. Se hidastuminen on ihan oikeesti hyvä juttu. Mikä se heitti se luukasa? Kään ton niinku loitsu jousen niin. Kuvittelisin, että se on aika todennäköisesti parempi kuin normijousella. Okei, eli tää oli sen vatyyrin niinku... Jaha. Kodittomilla on ollut melkoinen... Joo. Melkoinen niinku naapuri tässä. Hän se ajoi sen tänne asti ja sillä on kans riimujousi. Näistä ilmeisesti saa ihan hyvää rahaa.
Mulla on 11. Mulla on 9. Mulla on... Tää on muuten huomattavasti parempi. Sitä ei vielä edes mitenkään paranneltu. Täytyis kyllä ehdottomasti varmaan niin... Niinku hetkinen, oliko siellä joku... Oliko täällä joku tällainen... Ah, että mä pystyisin niinku näköjään... Okei. Okay. Novisalox on 25% helpompi ja... Kuhan pistettä mulla taas oli. Okei, nää on memory pointteja. Zoomaamaan. Räjähtäviä. Okei, mitenköhän tää Tricksteri nyt toimii? Siinä oli niin... Mä... Noita... Myöntää. Eli kun mä pistin sen niinku erikoisominaisuus, että painat Z:ää, niin se tekee mulle Fire Arrowa ja... 226. 7 lähtökohtaisesti. On niin, että mä saan jo tän kyvyn niinkun päälläoloajaksen 3 tuli muualta. Hyvä tietää. Sitten syödään jotain, ettei olla ihan niinkun taas huonossa hapessa. Suurin osa ongelmista on tullut just siitä, kun mä oon mennyt taisteluun niin kuin osalla HP:stä, niin totta kai siinä niin kuin sitten käy todennäköisesti huonosti. Mistä muuten löytää sitä, kun mä haluaisin tehdä tuota Ambrosiaa. Sillain niin kuin mahdollisimman paljon. Niin, niin täällä oli toi Baldur's Gate. En oo vielä nimittäin nähny, eikä oo netistä niinku myöskään niinku vakoilu, että mistä se... Aha, tuo on taas Ice Glove.
aika rikkonaista maastoa kyllä. Kummajaisia. Mä oon nyt kyllä ihan sitä mieltä, että mä en välttämättä hankkiutuisi enää taisteluun tässä. Oikeesti niinku tullut selkään sen verran hyvin tässä matkalla. Tää on sitä vaan sivutehtä. Vispi tulee. Mitä kävi? Mä löin sitä, niin mä menetin... Tää on taas näitä juttuja. Joo, mä löin sitä, niin mä menetin terveyttä. Kunkas muuten? Tämä on niin kuin... Hyvin epäreilma, mutta ei voi mitään. Koska siis vahinkoa tuli hyvin. Mutta kysymys on vaan siitä, että jos siinä on joku tommonen, näin on tommonen erikoisominaisuus, hyvin ikävä. Se ei kestä kyllä hirveen kauan. Saa niinku... Aha, kaikki metsän vispit on sellainen niinku mua vastaan. Ne on varmaan niin kylmiä, että ne vaan kuolee. Et niin kun niitten lähelläolo on vaan tosi vaarallista. Toi mikä on Frostrune? Mana... suolaa. Joo. Joo, ehkä tää mennään ihan täysin stelttinä. Mikähän tässä olisi nyt? Niitä ei oikein pääse pysty. Perinteinen tapa juostaan karkuun. Taisikin olla se kaikista järkevin ratkaisu.
Okei, okay, onko jos on tulielementaali? Niin se ei varmaan tykkää jäästä, joo. Ouch. Ja miksiköhän mä unohdin tosiaan? Okei, nyt me ollaan taiteilijan paikassa. Well, well. Then my ears didn't trick me after all. So, to what do I owe the honor? You didn't come to rob a helpless woman, did you? If so, think twice. These guardians were only a mousetrap, metaphorically speaking. Did she now? No, you don't seem to be lying. Well then, come on in. Who am I to dismiss a friend of my daughter? Sorry again for the guardians. I have reason to be cautious, let's put it that way. These parts of the land aren't exactly the coves of King. Melkoiset turvajärjestelmät. But it seems you know how to take care of yourself. Oli vähän ekstriimivartijat kyllä. Missään niin kuin helpossa paikassa tämä asu. Kaikki vastaan tulijat voi tappaa sut. Verestaalta tää vaikuttaa. Tämä vanha mylly siis. Here we are. Welcome to my workshop. I would offer you something to drink, but you look as if you want to get straight to the point. So, tell me. What troubles my dear Erica so much that she affords herself a mercenary? As far as I know, this gallery of hers isn't exactly a gold pit. Which roughly translates as she needs new pictures because she has sold all the others. Poor girl. Business doesn't go so well, does it? Kiva, kun jos oma äiti on noita. She and her beloved Eshnu with their worried faces over a little pile of pennies. Oh, I can imagine it all too well. So let's make this short. The reason I haven't delivered has nothing to do with Erica. I have other problems to take care of at the moment, as I hinted at before. A robbery, to call the child by its name. One that has cost me a very precious piece. And... Kuka ryöstää sitä? Actually, it's quite convenient that you're here. What do you say? You get me that picture back, and I'll do my best to send Erica new paintings as soon as possible. Oh, certainly. A good one. They were a young couple dressed in sinfully costly clothing and said they came to be portrayed. I should have gotten suspicious that they had no escort, but age makes you careless, I suppose. Ei näytä hirveen vanhalta. Anyway, I was just painting the pal when I felt a hit on my head. When I woke up, they were gone, together with a very dear painting of mine. I assume they ran for the Throatstone Quarry, at least judging from the trail, but it was already dark, and despite all my magic, I have no desire to make acquaintance with hordes of lost ones or fatiras. That's your job. I believe it is the question every successful artist asks himself sooner or later, isn't it? I have two answers for it. Number one, it is this place. The blood that was spilled here. Uh-huh. It is as if a part of the body's soul soaked into the ground with it. These souls have become part of the forest now, as bones eventually become soil again. That, combined with the certain talent I possess for flexing my paintings, they have essence, if you can call it that. That's the romantic explanation. The other one is that the Ark Nobles simply love to look at themselves, and I have a hand for portraits. Good painters are hard to find. Oh, I get that a lot. One vial of child's blood, crushed dust maggot stingers, and dawnflower extract, well mixed up and regularly applied to the skin. I can only recommend it. Uh-huh.
Unlike you. Jokes aside, thank you for the compliment. Hermit's life or not, everyone likes to hear such things once in a while. I guess my looks just run in the family. Oh, there are many reasons, none of which you would understand. Let's leave it at that. I'm sure you will. Take care of yourself. I'll be right here. Hoho. Melkoista grindaamista, että tänne pääsee ja... No okei, tää nyt näyttää siltä, että tää on pelkästään niinku... Taille maalaria. Joka osaa vähän alkemiaa. Mut että hyvin epäilyttävä paikka. Varsinkin se, että sinä, no, se myönsi, että sillä on magiaa. Ja... tuli elementaali tuossa etuovella, niin... Huhu! Katsotaan. Mikä tää on? Chaos Nova rank 3. Eli... Jos täällä saa rank 3 loitsuja, niin tuossa pitäisi rank 2 loitsut olla jo käytössä, kun me tullaan. Tänne tulee, eli tää on todella kovan tason niinku paikka. Mitä Chaos Nova tekee? Kaksi entropiaa tää makee. Ja mitä pienemmällä heltillä ollaan liikkeellä, sitä parempi. Kaksi kertaa parempi kuin entinen Chaos Nova. Joo, täytyy myöntää, että se... Okei, niin se on tossa... Teen saattaa olla ehkä turvallisempi reitti lähestyä tätä paikkaa. Ehkä. Tai sitten tääkin on täynnä epäkuolleita. Ja. Starling Arrow. Tässä sen mylly on. Ähä. Ehkä se ei pilailukaan. Siellä kivasti näitä ette ole tulossa lähemmäs. Täysin lopussa, niin toi. Ja
tässä näkyy tää Pathfindingin ongelmat niinku Skyrimin moottorilla. Ne vaan ei osaa kulkea tosta yli. Se otti etuaskelia kyllä. Mä ammun tätä roskaa pois tässä tällä hetkellä. Siis nuolia ja muuta. Oikein nää kohdetta vaan. Semmonen pikku juttu. Tää oli ihan ok tää loitsu. Niin tuli se hautuumaa, mistä mainittiin siinä kirjassa. Thank you.
koska en halua lähteä lähitaisteluun. Jaha. Miksei me ikinä voida mennä mihinkään nättiin paikkaan? Jees, nyt pistin ambulantin päähän, niin nyt pystyy taas. Oho. Ja kakkosen loitsu löytyi tosta. Firebolti. Eli mä en ollut löytänyt sitä Fireboltia. Ostan kyllä. Starling Shield. Expert Chevalry Post. Okay. Starling Shield on joku... Tän pitäisi olla jotain todella niinku... 45. 35 oli vanha. Niin Starlingit on näitä... mihin on käytetty nyt Skyrimin, niin kääpijöiden niin tavaraa on voisi syödä. Ai niin, hevosen voisi varmaan kutsua paikallekin. Jees, tallennetaan tähän näin ja tauko sitten jatkuu. Noni, sitten jatkuu. Paitsi että... toi tropataan. Siinä on luolaakin. Kiva. Tää on kyllä aika peitteistä maastoa taas. Tähän suuntaan taivaltaa. Ehkä se oli ihan hyvä säkä, että mä tulin tähän paikkaan niinku tosta vähän oudosta suunnasta, niin... sai yllätettyä nuo vartijat. Se vätyyri. Ei, se on ihan peuri. No niin joo. Ei kannattaisi ottaa mitään mukaan. Tänne. Älä lähde karkuun. Juuri kun minulla oli.
Noin. Meni juurikin väärään suuntaan. En pääse peliä eteenpäin, koska me en pääse kahdesta sudesta ohi. Toivottavasti toi otus osaa puolustaa itseään. Meinaa se näyttää. Liemästi vähän vaikealta toi liikkuminen näyttää. Okei, nyt tuli timeoutti taistelu. Nyt syödään muun muassa ruokaa. So much to do, so little time. Jaha, ja pojat on takaisin paikalla. Kuka toi susien tavernan pihan? Ei ollut minä.
paristaan nuolta ampunut tässä pelin aikana. Tai siis nyt rautanuoli ampunut pois aikamoisen läjän. Paranee hiljalleen. Tää näyttää ihan hyvältä. Mikäs mun tehokkaan ase? Oliko se juurikin toi? Tää on aika tehokas kans toi Soul Eateri. Tää ei oikeestaan, tää on joku rauta. Rauta tota noin niin... Sitten hirveä kasa juomia. Jees, täytyy mennä palauttelemaan, myymään näitä pois. Ensimmäinen quality-tasoinen potioni myös niinku saatiin, mikä on ihan jees. Pistetään kaikki standardit ja paremmat niinku talteen myöhempää peliä varten. Just how exactly is that supposed to help me? No idea, but I did what you asked of me. Now where's my pay? Here. That's just how it is. Thank you for your services. My pleasure. Well, that's just how he is. Always talking rot. Huh? Do I know you? Tankas haltia. Ah. Well, I'm Esme. Esme Yaliong. Can I help you with something? Him? Oh, just another disappointment, I guess. Nothing you need to worry about. Help me, huh? Very noble of you. Why? Ah, so that's what this is all about. Well, I hate to disappoint. But I haven't exactly had the best of luck with sellswords. If it's a job you're looking for, look somewhere else. Him? Help me, huh? Why? Well, you just don't see a lot of helpfulness these days. Especially when there's nothing to be gained in return. Especially to a tramp. Never mind. I don't want to be the self-pitying Eterna. This country is way better than Nehrim or Erezeel. Huh. How's this? Before we go any further, you have a seat, and we play a couple of rounds of the Battle for Treyamar. I'll think over your offer in the meantime, and we'll let you know of my decision afterwards. What do you think? Well then, innkeep, 2 mugs of ale, please. Are you dealing? Thank you.
13. Kyllä toi aina kannattaa toi noppa heittää tässä pelissä. Katsotaan mitä sillä on. Se on aika kova kortti. Se on vielä kovempi kortti. Se on tosi kova kortti. I guess I got lucky. Come on, another round. We're not done yet. Sä haluatko sen, että mä voitan sen? Mulla tulee ihan kamoja, kamalaja kortteja. Okei, okay, toi oli hyvä. Ok. Se saattaa... Ai ei. Tasaston tilanteen. Se on vähän voitolla. Se vaan on parempi tässä. What? I won again? This is going better than expected. Ah, that was fun. Can't remember the last time I've played. So, regarding your offer. Does it still stand? Rästi mutia kysyä, että I'd actually be glad for all the help I can get. Well, I'm looking for someone. But let's talk at my camp, shall we? Elrond needs fodder, and he's been alone out there for way too long now. My Leorin. Yeah, something like that. Come, follow me. Good pipe of peace, Wade. Jesus, why is that stuff so expensive? Oh, bloody cold. Oh, I'm never gonna get used to this. Here we are. And yeah, this is where I live. Why don't you start a fire while I take care of Elrond? Thank you. So, I'll try to make this short. I'm here on Enderal because I'm looking for someone who left my life a while ago. Sukulainen. My... how do they put it in these parts? My companion. Former companion, that is. Terra. About a moon's turn now. I came with a trade ship from Kylai. Nerim. Oh my. I understand why you fled then. The people over there aren't too fond of our kind, are they? But yeah, now that you mentioned it, you do have a slight accent. A letter I received a while ago. Back then I was still with my clan, near Yunil Yar. It came by Myrid Courier, which was more than unusual. Just like myself, Terra was a minstrel. And, as you might know, money is always sparse among our kind. Ah, so you didn't grow up among the Eterna, did you? Pity. Clans are minstrel groups, bards, acrobats, magicians. You name it. You guess right. She said that she was planning to do something. Something extremely stupid. Uh-huh. I... All right. I think I need to go back a little. You know, Terra has always been somewhat complicated. Introverted, wary of others. If you didn't know her, you'd have been inclined to think that she was arrogant. Yeah, I did. Probably because I saw right away that her demeanor was a form of self-protection more than anything. Buried under that shell of ice was an extremely kind, vulnerable, and caring person. Anyway, what I'm getting at is that Terra has always had difficulty being happy. She had been through a lot, and it had broken her in some way. Every now and then, this black fog would come over her. Sometimes it was bearable. Sometimes it was so bad that she refused to leave her tent all day long.
Doesn't matter. One of the reasons, yeah. But there was something else that happened about 2 years ago. We just finished a performance at a festival, and I had lost Tara in the crowd. When I found her again, she had this look on her face, as though the Seven Lightborn had just revealed themselves to her. She was hypnotized. Well, in that crowd, she had met a woman. She had worn a mask, like the other guests at the ball, and according to Tara, she had approached her right after our performance. She... how should I put it? She had told her that she had a solution for Tara's problem. For the Black Fog. Voiko masennuksen parantaa magialla? According to Tara, she wore a white robe and a veil. Or was it gray? I'm not sure, it's been so long. Yeah. I quickly forgot about the whole thing and I thought Tara had too. But the letter proved me wrong. Her encounter with that woman. I had never let go of her. Never. Yeah. And some of the things she said in that letter, they scared me. Because they sounded so final. I don't know. It's probably madness that I'm even here. I mean, she's a grown woman. And we're not even companions anymore. But still, when I read those lines, everything inside me froze. As though I was watching her walk towards an abyss and wasn't able to stop her. Joo, eli tää on tullut etsimään jotain henkilöä, joka on tullut etsimään toista henkilöä. That's complicated. Okay. I'd rather not talk about it. Take a look. I don't know where I put it. I'm sorry. Maybe later. What? When? How? By the name of the sun. I'm so sorry. Well, who is she then? Do you have any idea? Something bigger, huh? I'm guessing you're talking about this red madness, aren't you? Either way, I suppose the big questions will have to wait. First, we need to find Tara. Just one. And according to that mercenary I talked to in the tavern, it's leading nowhere. Even though I can't help but feel as though he was sloppy. What? Oh, right. I can offer you 250 pennies. Once you've found something we can go on. If I manage to find Tara, I can even give you a gem. That should compensate you for your efforts. All right. My only clue so far is the name of the ship on which Tara set over from Kyle. The Morning Dew. It was a trade vessel whose crew was mad enough to sail the Red Sea despite the wars. Eikö se sama laiva? The Morning Dew had just set sail again. But I wasn't able to find anyone with information on Tara's whereabouts. Eikö se olisi... Joo. Really? Then, did you see Tara? A young Eterna. Black hair, blue eyes? Itse asiassa me emme olleet matkustajia. Well, according to the mercenary, the ship ran aground up north. Uh-huh. If that's true, and if we get lucky, we might be able to find something in the captain's chambers that could help us. A logbook, a list of passengers, something like that. Mitä sille tapahtui niin sen jälkeen, kun mut oli heitetty yli laidan? Thank you. I appreciate it. How about a sip of spiced wine before you leave? A turn of specialty. All right. One moment. Neljän tähden tehtävä. Okei, missä se on? Okei. Tosi pohjoisessa kyllä.
Tääkin on kolme tähteä toi toinen sivutehtävä, että siinä on kyllä tekemistä, kun sen käy niinku suorittamassa. Näin ihan nappaamisella me nää tehtävät. Please. Sit down. The undercity, Vatura was her name. She was feared and desired. Maggers, thieves and murderers were falling at her feet. We just got a new delivery of ale. Anyone? She was shift and reversed. Vintage wine and silken cloth, jewelry and tongue of gods, any lewd and contraband repassing through her head. Bribe, deceit and robbery, no means to follow home for her. The art of crime he mastered like no one ever had. Beautiful and proud, my ruler of the yonder city. When the night closed in, she stayed sleepless until dawn. An eternal peace. Hyvin roskainen tää taverna. So much. Do so little time. Tuosta oikealle ja vasemmalle ja sitten yritetään vältellä kaikkea, mikä on meitä kovempia. Okei, tuolta pitäisi toi hakea. Tää on kulma epäkuolleita. Joo, ei. Siinä on loitsuroja päällä. Muuten se on valitettavasti juuttunut tonne Nurtsille. Näkee tänään juurikin niinku ongelman. Joo, loitsusuoja ei auta. Jotain muuta kuin loitsuja vastaan.
yllättävän hyvät niin kuin noin varusteet.